porukka. Tosi oikeesto ei saa voittaa näitä vaan. Tervetuloa tänne. Ja sitten... Tässä viikolla tuletaan. Mä oon Livin. Tässä hyvin. Onnittelut myös vaalien muille voittajille. I think that we are clear alternatives to the left-wing government. We have good program. How to boost our economy? What kind of reforms we are going to do? And this was our message. We will fix our country. On hieno päivä, koska me ollaan pärjätty vaaleissa hyvin. Onnittelut myös vaalien muille voittajille, onnittelut kokoomukselle, onnittelut perussuomalaisille. Mä oon tosi kiitollinen kevään kiertämisen toteutuu ehdokkaiden tukena ja apuna. Ilmoitukseni vaihtoehto. Mä toivon, että jokainen teistä lähtee äänestämään, sanoo ystävillensä kavereille. Win the war. I said I'm no fortune teller and we'll see what the...